Morjesta. Täällä sitä ollaan Vanajan rannalla valmistelemassa festaria. Piti tosiaan meidän teltan kokoaminen alkaa 6:00. Meillä oli alustava suunnitelma. Kello on nyt 9:30 ja ollaan saatu vähän aluilleen tätä hommaa. Siitä se lähtee nousemaan sitten. Täällä todennäköisesti kiroillaan vielä aamun pikkutunneilla tai hökkelin kanssa, mutta kuha huomenna iltapäivä kello 4:00 mennessä on valmista, niin kaikki on hyvin, koska silloin festari alkaa. Ja toivottavasti mahdollisimman paljon väkeä parveilee tässä meidän teltan ympärillä. Jaha, meillä on kuulemma teltan alla pieni ongelma. Mennäänpä kurkistamaan. Mitä? Tässä voi mennä hetki, kuulkaa, niin miettii katsomaan välillä jotain muuta materiaalia, niin palataan tähän, kun setaan saa tässä olemaan auki. No niin, hyvät katsojat. Markus on nyt siellä noin puoli tuntia vääntänyt sen köyden kanssa. Mennäänpä kurkkaamaan. Mitäs meillä etenee täällä? Mikä vitun puoli tuntia? No siltä se ainakin tuntuu. Ootko sä täällä nyt näpertänyt jo? Joskus sitä maailman ammattitaitoisimmatkin ihmiset kohtaavat ylitsepääsemättömiä ongelmia. Meillä on nyt tässä käsillä sellainen teoreettinen tilanne, että kaikki nämä 30 minuuttia, mitä tämän teltan kanssa on pakerrettu, on turhaa. Ja ollaan koottu aivan päin vittua tämä systeemi. Helpommalla me ehkä päästäis. Jos me tehtäis tää nyt tälleen, miten tää lähti menee. Ja sitten duunataan ne seinät vaikka rautalangalla tuon kattoon. Juu, sit sieltä takaa. Joo, ja sit sama uudestaan. Sama uudestaan. Ja tää sama tosiaan uudestaan noin arviolta 80 kertaa. Tää on löysää. No niin. Lähes valmista. Kyllähän se siihen nousi. Eikä meillä nyt ollut mitään ammattia. Niin. Täällä kelpaa viettää sitten mukava viikonloppu.